Hei, koulut on kohta alkamassa. Mä mietin, että vois tehdä vähän tällaista erilaisen video. Eli mä kerron teille yhden koulukokemuksen jokaiselta peruskoululuokalta. Eli mä aloitan ykkösluokasta ja sit menen siitä aina ysiluokkaan asti. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Yle Areenan kanssa. Mä menin ykkösluokalle, niin mä olin ihan vitsin innoissani, että mä pääsen vihdoinkin kouluun. Mulla oli ollut päiväkodissa yksi sellainen kaveri, joka oli mua yhden vuoden vanhempi ja se oli lähtenyt sinne jo aikaisemmin. Mä oltiin kuin Paita ja Peppu tämän mun kaverin Veetin kanssa, eli me leikittiin miekoilla ja hiekkalinnoilla ja vedettiin tyttöjä hiuksista ja todellinen bromance. Sitten kun mä tulin ykkösluokalle, mä luulin, että mä hengailisin tämän mun kaveri Veetin kanssa, mutta mä huomasin silloin, että se oli hankkinut jotain coolimpia kavereita ja mä en sitten enää hengailu Veetin kanssa. En tiedä, pitäisikö tätä kertoa, mutta sellainen rikoskin sattui tapahtumaan, että mun kaverilla oli sellainen Crazy Prog sellainen musiikkilelu. Että aina kun painoi napista, niin se alkoi kuulua Crazy Prog musiikkia. Tietää. This is a Crazy Prog! Mä olin sit todella kateellinen tälle mun friendille, jolle tää lelu oli, ja mä päätin vaan yksi päivä, että hei, mä voin niinku pöllissä lelu, ja sit mä saan niinku ihan yksin nauttia siitä. En siis tiedä, mitä 6-vuotiaana pyöri täällä pääsisällä, ei varmaan pyörin yhtään mitään, niin meni sit tää mun kaveri repulle yksi pälitunti, ja otin sen lelu itselleni, ja vein sitten sen kotiin, ja mä muistan, että oli kevät, tulipa tolleen pois kerran. Eli oli kevät ja mä olin nyysinyt sen lelun ja sit mä muistan, kun tuli kesäloma. Puta armias, kun mulle tuli niin paha mieli siitä jutusta, että mä en pystynyt nauttimaan mun kesälomasta. Eli joka ilta mä vaan niinku mietin mun sängyssä, että ei vitse, että mä oon varastanut tän lelun ja siitä mun kaverista mahtaa tuntua tosi pahalle. Ja mä tavallaan niinku itkin siinä mun katumuksessa ja sit mun vanhemmat vaan niinku kysyi multa monta niinku yötä putkeet, että hei, et Jussi, et niinku miksi et se on nukkumassa, että mikä sua poika vaivaa. Eli mulle jäi tosi paha morkki siitä jutusta ja lopulta mä sitten tunnustin mun vanhemmille, että minä olin rikollinen. Pidättäkää mut ja viekää vankilaan. Ei, mut sit mun vanhemmat oli sellainen, että Jussi, et sun pitää hei palauttaa. Heti kun koulut alkaa, niin sä otat sen lelun ja sä palautat sen sulle kaverille. Sitten koulut alkoi ja mä muistan, että meillä oli sellainen Uno-korttipöytä iltapäiväkerhossa. En tiedä, pidetäänkö iltapäiväkerhoa nykyään, mutta pelin jälkeen mä sitten otin sen lelun ja olin sellainen, että kuule, Markus. Nimi muutettu. Kuule Markus, mä olen niin pahoillani, että mä varastin tän Crazy Frog-lelun sulta ja se mun opettaja oli hirveen niinku ylpeä musta, että mä olin tullut palattamaan sen lelu ja sit se Markus ei edes muistanut, että sillä oli ollut se lelu. Se ei muistanut sen lelu olemassaoloa, se oli unohtanut sen kokonaan. Ja mä olin koko kesän niinku tuntenut hirveen syyllisyyttä siitä, että mä oon nyt varastanut sen lelu ja se mahtaa itekin itkeä itteensä uneen, kun se ei löydä sitä Crazy Frog-musiikkilelua. Ja no, se ei ollut muistanut, mutta sen jälkeen mulle tuli hyvä mieli, että mä olin tehnyt hyvän teon ja korjannut vääryyteni ja palauttanut tän lelun Markukselle. Mut sen jälkeen en oo kyllä varastanut keneltäkään mitään. Ja sit mä mietin, että mä voisin myös antaa arvosana jokaiselle koululuokalle, niin ykkösluokka arvosana 8-. Ihan hauskaa. Mutta oltiin kyllä pieniä silloin. Sit siirrytäänkin kakkosluokalle. Satu sieltä muutti silloin Espoosta Mikkeliin. Ja mä muistan Mikkelissä, mä en niinku tuntenut yhtään ketään sieltä tietenkään, kun oli ekat koulupäivät. Ja mun sisko oli kanssa samassa koulussa, se meni vitosluokalle, kun mä olin kakkosluokalla. Ja ettekään mä hengäsin mun siskon kanssa ekat päivät välitunnilla. Ja siellä koulun pihalla oli keskellä sellainen marjapuska, pensas, viinimarjoja, hyviä sellatteita. Niin me siellä oltiin välitunnilla ja syötiin niitä viinimarjoja, kun kaikki muut ipanat leikki siellä ja me varmaan näytettiin aika lounereita, mutta hyvät vitamiinit! Saatiin pönttöön. Hauis kasvaa, kun vetää sitä C-vitukkaa. Mä en tiedä mikä siinä oli, mutta Mikkelissä mulla oli alkuun niinku vaikea saada frendejä. Et siellä oli ehkä sellainen niinku, vähän niinku kanoillaan sellainen valtahierarkia, että jengi tappelee toistensa kanssa, niin mä en oikein niinku päässyt siihen kaverin porukkaan jotenkin mukaan. Ja mulla oli sitten joku idea, että mun pitää tapella niinku tieni sinne hierarkia huipulle, kun mä oon se iso kukko, joka kattoo alaspäin niitä muita kanoja siellä. Ja mulla oli tällainen yksi tietty painikaveri, jonka mä painin sitten oikeesti niinku, saatiin 100 painia yhteensä. Meidän pitäisi palkata jotenkin VVE-vapaapainiliittoa. Mä oon vähän matsia sen äijän kanssa, mutta se kaveri tuli sit yksi päivän kakkosluokalla, me oltiin rehtori ikkunan edessä ja se tuli niinku takapäin tiiäks ottaa mua painiotteeseen siinä ja sit mä niinku katon ikkunasta sisään, mä näen, että rehtori näkee sen tilanteen ja sit mä tiiäks rupesin esittää sellainen, että tai tiiäks, että me ei oltais koskaan painittu, se yhtäkkiä vaatti mua takaa ja tuli mun kimppuun. Sit mä vaan katoin, kun se rehtori juoksee sieltä huonestaan pois, tulee sinne ulos ja rupee ihan täysin huutaa sille kaverille, joka oli ottanut mut sellainen takapäin. Sit mä vaan tiiäks sisästi vaan nauraa siinä, että ei vitsi, että tää ei joutu nyt nalkkiin tästä jutusta. Sitten mä vaan esitin, että
Joo joo, et se niinku hyökkäs mun kimppuun. Koska en nähny ees tätä kaveria ja hirveä ilkeä mies. Se oli kyllä huono temppu. Mä oon pahoillani sulle. Mikä sen kaverin nimi oli? Jorma. Joku Jorma kuitenkin varmaan Kaljo nykyään niin. Mutta ei, hyvä mies. Ja nopeasti mä kyllä löysin kavereita ja niistä tuli tosi hyviä kavereita ja pelailtiin sitten paljon videopelejä koulun jälkeen ja vastaavaa. Mutta joo, sille toiselle pojalle tuli kyllä aikamoista jälkiistunut siitä ja se oli kyllä hyvää näyttelyä meikäläiseltä. Kakkosluokalle antaisi arvosanaksi 7-, se oli aika vaikeeta aikaa. Kolmosluokalle mulla oli sitten muodostunut tällä ehkä 4 tai 5 hengen kaverin porukkaan, kun me hengailtiin sitten vapaa-ajallakin. Ja yksi tästä kaverista oli vähän sellainen niinku, miten mä kuvailisin sitä? Sitä kaveri oli hauska niinku härnätä. Tai se ei niinku koskaan laittanut vastaan yhtään mihinkään, mitä me tehtiin sille, vaan se niinku nauroi siinä mukana. Ja se oli niinku kaikkien mielestä hyvää leikkiä. Mut sitten, kuten arvata saattaa, niin se härnääminen meni sitten lopulta vähän liian pitkälle ja mun pitää nostaa käsi ylös, että mä olin se päähärnäjä tässä. En tiedä, voiko käyttää sanaa kiusaaja, mutta kuunnelkaa tarina ja tuomitkaa sitten. En siis mielestäni kiusannut ketään koulussa. Tää nyt kuulostaa hirveän pahalta. Kiusaaminen on väärin, älkää kiusatko ketään. Ja jos teitä kiusataan, niin pitääkää sitä nekkuun sitä kiusaajaa. Eli yksi päivä talvella me oltiin kävelemässä koulusta kotiin ja en tiedä, me niinku ruvettiin heittää lumipalloja toisimme päin ja töniittiin ja sitten tämä meni siihen, että mä tönäsin sitä mun yhtä tiettyä koulukaveria, jota aina härnättiin, niin tönäsin sen lumihankeen ja sitten mä sain nerokkaan ideaa, että hei mä otan sen kengen pois jalasta ja sitten mä otan sen sukan vielä pois jalasta. Ja mä en täsmälleen muista, että miten se tilanne meni, että kyllä se sai lopulta sitten kengät jalkaan ja sukat jalkaan ja se kaikki naurettiin sitten tälle tilanteelle, mutta tämä mun kaverin nimi oli siis Viltsu, jota me härnättiin ja sitten kun mä olin tullut koulusta kotiin, niin tämä oikea show alkoi sillä tavalla, että mun äiti tuli sanomaan, että hei, että Viltsun äiti soitti mulle ja se sanoi, että sun pitäisi mennä sen taloon ja olisi jotain selvitettäviä asioita. Ei ole koskaan elämässäni hypännyt sydän kurkkuun niin isosti kuin sillä hetkellä, että mä kuulin, että mun pitää mennä sen taloon. Ja mä tiesin tasan tarkkaan, että nyt on osunut kakka tuulettimeen. Nöyränä poikana mä sitten pyöräilin mun kauniilla konkelilla sinne Viltsun talolle. Ja siellä oli Viltsun äiti ja Viltsun vastassa oottamassa. Ja se oli itse asiassa aika hauska tilanne. Me oltiin siinä Viltsunkaan vastapäätä, istuttiin niinku ruokapöydässä. Ja sen äiti oli aivan järkyttävän hyvät herkut niinku varannut siihen pöytään. Että siellä oli niinku jotain Runebergin torttuja ja ja sipsejä ja vähän sellainen, että oliks me niinku syömään tänne. Se Viltsun äiti oli sellainen erittäin mukavasti, oikeasti asiallisesti sanoi, että hei, että niinku, tää oot ilmeisesti tehnyt tällaista ja tää ei oo ollut kivaa ja sun pitää lopettaa tää ja stop it. Get some help. Se oli hauskaa, että se oli niinku vakavaa, mut sit me kuitenkin niinku naurettiin Viltsun kanssa sille tilanteelle. Et musta tuntuu, että se Viltsu ei itekään olisi halunnut, että mua kutsuttiin sinne. Se oli hyvä, että se äiti soitti mut sinne, koska mä tajusin, että okei, nyt pitää lopettaa härnääminen. Ja sen jälkeen meistä tuli Viltsunkaan tosi hyvät kaverit ja tällaista ei koskaan näin käynyt, eli ei ole satu sitä kiusaaja. Kolmosluokan arvosana 8. Oli hyvä, hyvä aika. Sitten siirrytään nelosluokalle ja koulussahan on 2 hyvää ruokaa, jotka on oikeesti todella hyviä, eli kalapuikot ja lihapullat. Jotenkin kalapuikkojen kanssa se jumalainen kermaviilisoosi on erittäin hyvä, mutta siis mä olisin melkein sanonut, että alastella lihapullat oli mun lempiruokaa. Ja yksi syy, minkä takia lihapullat oli se paras ruoka, oli se, että me aina kilpailtiin siitä, että kuka saa eniten lihapullia syötyä. Ja mulla oli yksi tällainen erittäin suurisyömäinen kaveri nimeltään Tomi, jonka kanssa me sitten aina skapailtiin siitä, että kumpi saa ahdettua enemmän lihapulloja. Ja henkilökohtainen ennätys oli 32, eli laittakaa te koulussa olevat paremmaksi ja pistäkää sitten kommenttia, että montako lihapullaa saat aikoinaan syödy. Ja se syy, mikä takia meidän kouluun tuli rajoitukset näistä lihapullista, että saattaa vaan joku 8 pullaa, oli se, että koska me syötiin Tomin kanssa niin älyttömästi niitä lihapullia, niin ei varmaan niille muille muksuille jäänyt sit niin paljon. Nyt kun mä mietin taaksepäin näitä mun koulujuttuja, niin kuulostaa kovin hyvältä muksulta. No, se oli silloin. Hauskaa oli. Nelosluokalle arvosanaksi 9 Miikka. Lihapullot oli hyviä. Vitosluokka, sä aloit olemaan jo niitä niinku koulun isompia oppilaita siellä kutosluokkalaisten kanssa. Ja mä muistan, että ykkösluokalla sä katsoit aina ylöspäin niinku kutos- ja vitosluokkalaisia. Ja ne niinku oikeesti tuntuu aikuisilta sun silmissä. Nykyään kun mä katson vitos- tai kutosluokkalaisiin, mä oon sellainen rauha. Onks mä joskus ollut näin pieni? Mut silloin tuntuu, että oli maailman kuningas. Mä en tiedä enää saako nykyään koulussa kummioppilaita, mut me saatiin vitosluokalle niinku ykkösluokkalaisista kummioppilas. Eli se on sellainen niinku joku ykkösluokkalainen, josta sä äänest niinku pidit huolta ja teit niinku askareita sen kanssa ja se pystyy aina tulee juttelemaan sulle. Sellainen ihan hauska konsepti, vähän niinku et sä olisit ollut se isoveli tai isosisko. Ja meillä oli sellainen homma, että meillä ei ollut tarpeeksi ykkösluokkalaisia, että jokainen olisi saanut oman kummilapsen, niin me
minkälainen sai yhteisen kummilapsen luokan söpöimmän tytön kanssa? Ja arvaa, oliko voittaja fiilis, kun mä kuulin, että tää kaunis Elli oli meitsin kummioppilaspari. Ei siis mitään tapahtunut niinku, että ei meistä koskaan tullut yhtään mitään. En mä siis silloin edes tiennyt tytöstä periaatteessa yhtään mitään. En mä tiedä, mun mielestä se oli vaan siistiä, että luokan söpöin tyttö oli munkaan yhdessä siinä kummilapsiprojektissa. Vitosluokka oli kyllä lemppari aikaa koulussa. Mä sanoisin 9+ hyvä arvosana. Kutosluokalla mulla oli yksi ainoa mission koulussa ja se oli saada 10 historiasta. Eli meidän historiaopettaja oli tosi sellainen tiukka, tosi hyvä opettaja. Se opetti historiaa ja liikuntaa meille. Ja se sanoi, että se ei ole koskaan antanut kellekään oppilaalle 10 historiasta vielä. Ja historia oli koulussa mun lempiaine niin kuin liikunnan ohella. Ja se oli mun obsession, se oli mun pakko mielessä saada 10 siitä historiasta. Et mä halusin niin kuin näyttää sille opettajalle, että ei vitsi, mitsi tietää nää. Columbus löysi Amerikkaan vuonna 1492 ja Kiinan muu. Muuri on iso muuri, täynnä kiinalaisia. Ja aboriginaalit Australiassa heitteli bumerangeja ja ratsasti kenguruilla. Eli historia oli erittäin lähellä sydäntä ja tällainen Olipa kerran sarja oli niinku ehdoton meitsin lemppari animaatiosarja, kannattaa joskus käydä katsomassa. Mä olin sellainen jättimäinen historiaprojektityö, minkä mä tein asteikeista. Ja tää projektityö sitten määritti ison osan siitä sun arvosanasta. Ja mä oikeesti tein aivan tajuttoman hyvän niinku diaesityksen. Mä käytin niitä kaikkia uusia PowerPoint-animaatioita, mitä olemassa. Ja tiiäks, mä niinku tein sellaista visuaalisesti hyvää settiä. Ja se esityksen jälkeen se opettaja kysyi, että mistä sä Jussi oikein löysit nää kaikki tiedot? Ja miten sä tiedät näin paljon? Ja sit mä muistan, että mä sanoin sille, että mä luin yhden kirjan. Vaikka oikeesti mä en ollutkin lukenut yhtään mitään kirjaa. Mä olin vaan kattanut jostain, varmaan jostain Wikipedia-sivuista puolet niistä. Ei, mutta mä olin oikeesti hyvä historiassa. Terveisiä Ollille. Älä enää alenna mun historian numeroa. Mut okei, mä sain historiasta 10. Mä olin aivan haipeissa. Mut sitten se ope sanoi mulle, että sama oppilas ei voi saada 20. Ja sen takia se ei antanut mulle niinku liikunnasta 10. Tai joku tällainen niinku syy siinä oli, että mä en saanut liikunnasta 10 sitten. Ja mä olin siitä niinku erittäin suolainen, vaikka mä sain sen historian 10. Mä muistan vieläkin, että mä olin sellainen, että kuinka monta maalia mun pitää siinä koulun jalkapallossa tehdä, että mä saan 10. Liikunnasta. En saanut. Vitsi sun kanssa Olli, et töihin. Varmaan eläkkeellä nyt. Kutosluokalle arvosana 8.5. Ennen kuin siirrytään Satusedän yläkoulutarinoihin, niin mun pitää heittää vähän shoutouttia uudelle supernormaalia sarjalle, joka on julkaistu nyt Yle Areenassa. Tää supernormaalia sarja sukeltaa syvään päätyyn, kun käsitellään yläkoulussa tapahtuvia sydänsuruja, kaverussuhteita, pettymyksiä, onnistumisia, erilaisia opettajia. Ja on kaikin puolin muuten erittäin viihdyttävä sarja. Eli kannattaa ihmeessä käydä tsekkaamassa, linkki Yle Areenaa löytyy tosta alta kuvauksesta. Eli 7-luokallahan alkaa nämä mielettömän mukavat kotitaloustunnit, jolloin opetellaan vähän kokkaamista ja siivoamista ja tätä taloudenhoidon taitoja. Ja metsin ryhmään sitten tuli yksi tällainen tyttö mun luokalta, tähän siis samaan kotitalousryhmää. Me sitten heitin hyvää jerriä ja läppää tälle tytölle ja naurettiin meidän porukkaa siinä ja pidin vaan hauskaa. Ja sitten mä muistan yksi ilta, niin mä sain niinku viestin tältä tytöltä ja se viesti... Se viesti oli erittäin hyvin niin kuin muotoiltu ja kaunis, ja se siinä kertoi sitten, että se tykkäs musta. Ja mä olin todella otettu siitä viestistä, mutta mä kyllä muistan, että 7-luokalla mua ei niin kuin tytöt kiinnostanut kyllä pätkääkään, että metsi pelasi vaan futista ja videopelejä ja hengäsi äijien kanssa. Mutta mä en sitten tiennyt, miten mä vastaan tähän viestiin, ja mä kysyin mun isosiskolta sitten, että mitä mun pitäisi vastata tähän. Ja sitten me yhdessä vähän mietittiin sitä, että okei, että miten niin kuin kieltäydytään sellainen mahdollisimman kohteliaasti, koska en nyt tietenkään halua niin kuin rikkoa toisten tunteita, kyllä mä nyt sen verran tajusin tästä gameista, mutta no, mä en sitten tiedä, että minkä ihmeen takia me tultiin satteeseen vastaukseen, kun kiitos, mutta ei kiitos. Toi on niinku tyhmin vastaus, mitä sä voit laittaa. Siis toi oli niin ilkeetä. Mä voin vaan niinku kuvitella, miten sitä tyttö on kyllä niinku sattunut tää. No, mä sitten lähetin sen viestiin ja sen jälkeen niin me hänin tuskin koskaan puhuttiin koko yläasteen aikana enää tän tytön kanssa. Joo, 7-luokalle arvosanaksi 9+. 7-luokka oli hauska aikaa. 8-luokalla mä muistan, että mä söin purkkaa kerran tunnilla. Opettaja sitten sanoi, että ei syödä purkkaa tunnilla. Mä sitten sanoin, että ei pyke sylkemään tätä purkkaa pois, koska mä just laitoin sen suuhun. Ja sitten opettaja sanoi simsalabim jälkiistuntoon ja sitten mä jauhoin sitä purkkaa jälkiistunnossa. Ja en muuten tiedä, että mitä päässä pyöri, mutta 8-luokalle arvosanaksi 8. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, 9-luokka. Ja mä muistan, kun 9-luokkaan kevätjuhlaan meitsi meni polkupyörällä.
En tiedä minkä takia menin polkupyörällä, mutta mä olin vähän sellainen polkupyörämies, että mä pyöräilin joka vuosi aina kouluun, oli sitten kesä tai talvi, eli polkupyörä oli mun niinku menekkityökalu. On muuten vieläkin. Shoutouttia kaikille tsykäilijöille. Mut mä olin siis polkemassa kevätjuhlaan tällä pyörällä ja mä muistan, kun mä niinku seisoin siinä pyörän päällä niinku niillä polkimillaan ja sitten yhtäkkiä mulla meni ketjut alta ja mä niinku kaaduin, tai mä en kaatunut, mä onnistuin pitää sitä pyörää pystyssä, mut niin mun niinku polvi raahautui asfalttia pitki. Mulla meni ne farkut rikki, niihin tuli reikä ja sit mulla tuli hirveen verinen polvi. Ja sit mä vaan niinku menin sen verin sen polven kanssa niinku sinne kevätjuhlaan. Kyllä mä jotain paperia otin ja sit pyyhin vähän sitä verta pois, mut mulla oli niinku reikä farkuissa, kun mä menin oikeesti todistusta. Kuka siitä ei kyllä muistaakseni sanonut mulle koskaan mitään, mutta mä varmaan näytin aikamoiselta sotasankarilta silloin. Semmosta se on se, ja pistäpä kommentteihin, että mikä on sun lempikoulutarina. Ja muista tsekkaa myös Yle Areenasta Supernormaalia sarjaa. Nähdään taas ensi videossa.